Terve. Se olisi lauantai aamu. Aamu ja mä tulin nyt tekemään ensi viikolla muutama päivä sisään, kun ensi viikolla syysloma muksuille. Ne on pois koulusta ja hoidosta. Mä oon sit muutama päivä muksuja kanssa kotona. Saa ne sitten tehtyä siitä. Ei nyt olisi tarvinnut kyllä välttämättä edes töihin tulla, mutta taitaa olla ensimmäinen päivä tällä viikolla, kun ei tule vettä. Vettä alas, niin ihan kiva on sitten töissä sillä, ettei nyt tarvii pyyhkiöitä pitää ihan jatkuvaa suhteen. Joo, eli tää leimikko on ihan normaali avohakku. Ja täällä on maa nousemaan jonkin verran. Tää on vähän siinä mielessä vähän huono, että noin kannot pakkaa jäämään vähän korkeiksi. Kyllä niin tietenkin saa. Kaikki kannut tietysti ei ole korkeet. Ei niitä saa, ei vaan saa tehtyä lyhkäsempää kantoa, jos oikee juurakko on niin pirun korkealle noussut. Tai juurakko nyt mihinkään noussut. Mä oon laskenut. Tai jotain. Laho vikaa jonkin verran, mikä tuo sitten tietysti taas vähän omaa näpertelyä tähän. Tavaraa tulee julmettumäärä täältä. Alue nyt ei ole enää iso, mutta sanotaan, että motteja kyllä tulee ihan. Ja kun vedät lyhkäseen kantoon, niin sitten tarvii ottaa tuo palanen tosta pois, ettei siihen tule kauheeta juurekuskaa tuohon kaatukiveen väärään paikkaan. Ei se aina luona. Tai no varmaan luona paljon ikään, mutta siinä on pieni mutka. Katsotaan tosta muutamia siirron mutkaa. Tulee sopiva puu, niin mä katsoin, että jos sais tohon kameralle laitettu, että miltä se. Ei se nyt välttämättä tossa kamerassa toi kuitu, niin näyttää, mitä sitä tukkia kuituu puidaan, mutta sen mä en tiedä, millainen se näyttäytyy tossa kameralla toi. Noi mutkat ja nuo, niin katsotaan. Katsotaan, jos saataisiin se tähän kameralle vangittua se, minkä takia siitä tehdään kuitu, vaikka olisi paksukin tyviä. Tuossa oli tällä viikolla kahden päivän pois töistä, kun oli flunssatynkää. Lunssan tynkää ja nyt alkaa helpottaa. Vähän on ääni vielä semmonen, että olis juonut muutama viikon raakaa viinaa, mutta siitä ei ole kyse. Tossa oli yhteen videoon kommentoitiin, että onko peruuttelusta, tai olisiko se harvennusvideo ollut, onko siitä ketään kommentoinut, kun Seppäsellä joku siitä oli laittanut viestiä, että turhaa pakittelua koneen kanssa ees sun taas edes sun takas, mutta mä oon ajatellut se itse siltä kannalta, että jos mä
harvennus tee, nämä muutama metri pakita koneen kanssa, niin mä saan tota, jos on sanotaan ihan pelkkää mäntymettä, että sieltä tulee kuusi kuitua, niin tota, niin yksittäisiä kappaleita en mielellään pui kyllä en mihinkään. Että kyllä mä sen, sit se mieluummin se muutama metri koneen kanssa pakita, että se on ajokoneen tuotoksesta heti pois. Mitä enemmän se joutuu niitä yksittäiskappaleita sieltä poimimaan, niin se hitaampaa se on. Että vaikka siihen motol menee siihen pakittamiseen ehkä muutama hassu sekunti, niin tota, yritän ainakin pyrkiä siihen, että se olisi mahdollisimman tuottosaa myös ajokoneelle se mettä, ettei nyt aina mennä ihan motit edellä, kun oliko silloin motit edellä, että toi kyllä se kuitenkin tarvii ihan sama, vaikkei oma kone perässä ajaiskaan. Se loppuu kyllä ajot hyvin äkkiä, jos tekee vaan mottia. Kyllä siinä itsellä on semmoinen ajatusmaailma, että sen takia itse tulee pakiteltua, mutta en nyt tiedä millaiset muut tekee, mutta itse harrastan sitä, ja jos siitä on jollain jotain eri mielipidet, niin mä veikkaan, että siitä on niin monttua tyyliipua tekijää. Yhden tuuri tai työkaverin kanssa tuossa höpäteltiin tällä viikolla, että kun itse en ole koskaan harvennuksilla, en ole tuo runkoi. Jotkut painaa helvetin määrät, kauheat määrät runkoi yhdessä vuorossa. Niin itse en ole, ei siitä kun siinä on kauhean. Vai tulisiko siitä? Siitä tekee lyhkäisen tuki ekoja. Niin en ole koskaan runnoilla juhlinut harvennuksella, mutta ei se nyt tuo tietysti tällä koneella harvennuksiin. Olisiko varmaan ehkä ennätykset joku 1300 runkoa vuorossa. Ja niitä ei montaa ole. Tota, joskus mä kävin ajas 1170, missä oli pieni koura, ja siinä oli sitten taas pitkä tai 11 metrin nosturi, niin on se sellaisella ihan järkyttävä hieno. Sä pystyt heittämään se pilki ihan mihin vaan, ei sulla tästä ainakin alkaa renkaat niijaamaan ja semmoisen kanssa olisi kyllä hieno harvennuksia tehdä, mihin se on tarkoitettu. Että tää nyt ei, no se harvennus, mitä siihen viime videoon tein, niin semmoiselta tämä nyt on ihan kuin nyrkki silmää. Mut joo, se siitä peruuttelusta siitä. Siinä on mutka. Siinä on mutka. Mä en tiedä, näkyykö tää nyt. Tehdään, irrotetaan kouraa vähän, niin se ei lähde sylkemään sieltä. Se näyttää, mä en tiedä millain tää näkyy siihen kameraan nyt. Mut jos mä nyt tästä kuvakulmasta sitä näytän, niin eihän siinä nyt näytä, että siinä on mutkaa. Mut kyllä se sitten taas eri vinkkelissä kun katsoo, niin se on sitten heti ihan eri maailma. Tietysti kun näihin videoihin kun saisi tallennettua 2-3 eri kulmasta sen, tota, kun tästä puuta tekee, mutta mä en tiedä, tarvitsisi tuon johonkin puomin päähän saada varmaan.
Ja se menee sitten taas meikäläisen niin utopiaksi. Millain itse leikkailet ja laittelet. Se voisi ottaa itsellä haasteen, että siihen perehtyy. Oh, kaadetaan tuolta nyt edestä vähän puuta pois, niin me turhaan tosta latva poikki tai mikään muukaan kohta tosta rungosta. Se pystyy kuivapuidaan sitä toisella. Puidaan se tonne, mutta tohon toiseen puolemaan puistettiin. Märkää on. Tuossa oli muutama kohta tässä työmaassa, täällä on risu keruu kerran, niin ei tarvinnut miettiä, että puitas risu kasalle sen verran. Sen verran liki oli, että mä jäänyt koko häkkyrän kanssa kiinni tuohon yhteen kohtaan. Kyllä alkaa pohjavesi aika korkealla olemaan. Mutta se nyt on joka vuotinen. Tuntuu olevan joka syksyinen ongelma, ettei se siitä näytä muuttuva suunta aika toiseen. Toivotaan nyt, että se talvi nyt olisi sit sellainen kuin viime talvi edes. Tietenkin mitä pitempi, se parempi meille. Sitten alkaa autokuljetukset tietenkin tyssäämään jossain vaiheessa, kun kaikki tulee painorajoitukset. Toivotaan, että eikö se nyt vähän kylmempää tässä luvannut. Siinä on mutka ja poikauksa. Siinä on mutkaa, siinä on jo loppupuu jo ihan täysin. Pelkkää mutkaa, niin siitä voi tehdä pitkää kuitua. Nyt, jos nyt ei saisi tuon rungot. Elokapinasta sen verran, mitä tuossa uutisia lueskelin, siellä on oikeuslaitokset ja syyttäjän virastot ja kaikki instanssit alkaa olemaan täynnä näitten ne siellä Mannerheimitiellä ja joka paikassa on heilunut, niin sato ihmisiä siellä on kuitenkin ollut, niin siellä oli kaikki syyttäjävirastot ja kaikki ruuhkautunut niin paljon, että fiksu veto siinäkin suhteessa. Nyt kärsii sitten taas viattomat ihmiset. Menee nyt vielä vähän, ei se perkele, mene alaspäin, vaikka millain itki sen ussis. Niin. Siinäkin tullaan sitten taas siihen kysymykseen, että kannattaako verovaroja tuhlaa tommoseen päättömyyteen, mutta eihän niin nyt ole mikään asia pyhää, että se on tullut selväksi. Nyt tuon omalla kotikunnille, niin sinne on suunnitteilla tuulivoimapuisto. Siinä on kyllä sellainen mutka, että siitä ei saa tukkiin tekemällä. Tuulivoimapuisto ja siellä on nyt kauhea sota sitten tietysti siitä, että perkele ja mun takapihan sitä ei aina katu. Et ekaksi hyväksytään tuulivoima tiettyihin asteisiin asti. Mut sit, että hänen elämäänsä se ei saa häiritä. No, en
Mä oon itse yhden tuulivoimalla alueita käynyt tekemässä tieverkostoa ja sit niitä myllyjä sijaintipaikkoja, niin on se järkyttävä alue, mikä siihen tarvitsee puuta hakata. Et se on niinku, se on siinä mielessä vähän hassu se vihreä ideologia, että just näette tuulimyllyjen suhteen, ketä sitä nyt kauheasti ilmeisesti nyt sit haluaa ajaa. Et sekin oli 1400 hehtaaria, mitä niihin myllyihin menee sitä hakattavaa. Tai ei se nyt tietysti on siinä suoaluetta ja varmaan missä nyt ei puuta ole. Tietysti niin iso alue, siihen nyt puuta tietysti joka paikassa olekaan. Mutta 1400 hehtaaria siihen myllyihin pelkästään, siihen tieverkostoon. On se nyt aivan helvetillinen alue. 1400 hehtaaria. Ja kuitenkin se tuuli mylly, niin en tiedä mikä se on se hyötysuhde, kuinka kauan ne ylipäänsä kestää ne mööpelit, pyöriikö se vielä valtiotuilla se juttu. Ja no siihen, en mä siihen kyllä usko, siihen, siihen infrapunaan tai mikä ääni, mikä siitä sitten tulee. Mut kyllä se tietysti ärsyttävä suhina, jos se talo viereen vaan tulee, että siitä ei pääse yli eikä ympäri. Yksikin kommentti, että hän ehdottomasti tuulivoimaa, se on hyvä asia, kunhan tulee, kunhan 30 kilometrin päästä hänestä. No, joo. No, se nyt on kyllä semmonen kans ketä nyt joka asiasta neuvottua siihen. Mut eihän nyt, jos haluat, että sinne ei tuu, niin eihän siinä tarvii kuin vähän heitä liitorava paskaa sinne sun tänne. Ihan tasatarkkaa siihen, ainakin niihin kohtaan, missä liitorava paskaa löytyy, niin ei tasatarkkaa tuu kyllä ainuttakaan saatana myllyyn. Se on kyllä ihan varma. Että jos joku haluaa suojella oma tonttis, niin ei muuta kuin tilailee tai etsimään liitorava paskaa tai liitoravia. Ei tuu kyllä myllyyn siihen kohtaan. Se näyttää olevan aika lahopuu se. Vähän tekis mieli johtajalta kysyä, jos se toi jossain vaiheessa hommais takatelat tähän koneeseen, kun persetään. Ne on ensimmäinen, mikä joka paikkaa sukeltaa, mikä hajottaa ton pinnan. Et olisiko niistä tietysti paljon vakaampi tässä koneesta tulis, kun tää nyt vähän on tää jontikamoto semmonen, että tuo semmonen keinulauta vähän, et ainakin tää kuuspyöräinen. Jos se vakauttais sit pikkasen sitä konettakin. Kyllä tossa nyt yks tuttu kyllä niitä kehu, et kyllä ei ne nyt huonot ole, kyllä mä sen tiedän. Tarvii saada vaan pomo jollain tavalla vakuuttuneeksi asiasta. Tarvii juottaa se pöhönää ja ruvet ruikuttaa nyt. Sitten oikein vittumaisen pääni ottaa vielä ketjukkuvemot. Pitäisikö tää ojavarsi tehdä tästä nyt, niin joka kohdassa tekis ojasta ylimenevää uraa. Mä taidan tehdä ojamyönteisesti tää ura nyt tästä valmiiksi. Saa tän oja toisen puolen sit tehtyä, niin tekee tohon sit vähän paremman sillan tohon.
tuo kaatunut tuolta. Joo. Oisko sitä nyt sit videolla taas mittaa tässä jutussa. No katsotaan tosta vielä muutama puu, jos tossa sattuu semmonen puu tulee, missä on vähän semmonen niin ja näin mutka. No katsotaan tää. Tässä nyt on, tää nyt menee kuiduks. Katsotaan. Mä irrotan kouran, niin se ei lähde syöttämään, niin ei tule vaaratilanne. Tästä nyt, tällä kun katsoo, se näyttää suoralta. Nyt kun tuodaan se. No, käännys nyt satana. Tuodaan se, no ei sitä mä en tiedä kuin hyvin se nyt näkyy. Näkyisikö se paremmin pitemmältä? En tiedä. No, ihan selvä mutka. Mutka nyt on, että siitä kahta sanaa. Joo, tää olis nyt tätä myöten sitten taas selvä tää video. Ja. Semmonen. Viikon loput. Ja ottakaa iisisti. Ja menkää käymään. Tuolla pitäisi olla messu. Oliko ne Kauhajoa? Menkää moikkaa Mietaa. Sen pitäisi olla siellä pelipaikalla. Käykää morjestaa sitä. Ja niin päin pois, kun nyt tällä hetkellä nyt saa kerran nyt noin pitäen sellainen. Jatketaan harjoituksia. Moro!